tässä Luigi. Ja minä olen Mario. Ja tuo kaivaa nyt juuri pallejaan. No kyllä syö. Nyt mennään. Hitto minun pää. Tänään tapaamme myös kaksi meidän epäystävällistä kaveriamme Shadowin ja Sonicin. Joo, niin. No niin. Hypätään tuohon pikkuisen portaaseen. Hyppää sinnekin. Hei, katso jalkapallon potkita. Potka. Yeah. Tänne ei minä mikään jalkapallo ole. Tänne ei minä mikään jalkapallo ole. Oh, kato koripallo! Äiti. Jee! Paska, en ole mikään lentopallo, eikä jalkapallo, eikä tennispallo, eikä varsinkaan koripallo. Mennään katsomaan. Nyt mennään tapaamaan Sonicia ja Shadowia. Varokaa, hengamieliset, varoita. Nyt tulee taistelua. Aika ei mennä. No, näytä nyt kuvat. Tässä on Sonic. Ja tuossa on Shadow. Shadow! Ah! Ja Sonic. Ai hele. No jaa. Yksi homma. Mistä mä uutta soudun? Katso. Tenstä. Mennä. Anna tänne. No matter. Mario. Ei jaksa tehdä enää videota. Hei, mutta sanoin, paska, en minä mikään. En ole koripallo, en lentopallo, en sukapallo, en tennispallo, enkä varsinkaan paskapallo, enkä tennispallo. Minä en ainakaan ole vessapaperia. Join voi pyyhkiä perseen. Aika hyvä vitsi muikin. Katso! Minä olen sinun puhumaan vessapaperista. Okei, hei, tavataan huomenna. Joo. Adios! Hello! Nyt pääsee kunnon pierut. Hyvä.